No niin, nyt sitä kohta sitten pääsee pyöräileen, kun mä hankin itselle tän. Tän polkupyöräpumpun. Nyt on sitten kunnon polkupyöräpumppu, että varmasti toimii, niin päästään pyöräilemään, ettei sitten kumit tyhjenen matkalla, kun pyöräilee, niin ei mene kumit sitten. Niin nyt päästään sitten kohta aloittamaan 2012 kesän pyöräilykausi. Kesällä, tai kesälläkin pyöräillään sitten, kun on aikaa, niin voi pyöräillä sitten. Päästään aloittelemaan se. Sitten meillä olisi tällaista safkaa tällä kertaa, eli vähän nuudeleita ja vähän kanaa. Ja sipulia, eli loistavaa safkaa. Kyytipojaksi meillä olisi karjalaolutta. Ja ulkona on semmoinen ilma, että siellä kohta taas alkaa sataa ja tuulee ja on aika tumma pilvet, että kohta se lösäyttää sadetta niskaan, että alkaa sataan kohta. Ja sitten näistä chilitesteistä, eli chileistä meillä olisi nyt tämmönen chili. En tiedä onko tulista, mutta aletaan maistaneen tästä chiliä sitten. Tästä vaan sitten chiliä naamariin. Eli lähtee. Tää alkaa olla jo tulinen. Pikkusen maistoin tosta, niin alkoi polttaa saman tien. Oho, kun alkoi polttaa, oikein kielessä polttaa tosi nopeasti. Paprikainen maku on kyllä tulista. Nyt voin sanoa, että nyt on potkua tässä chilissä. Voin kyllä sanoa, että ai että nyt kyllä polttaa, mutta se on, että voin sanoa, että nyt on tulinen. Oho. Sinne meni. Nyt voi sanoa, että on tulista. Ekaan verrattuna. Heti alkoi kielessä poltto. Vähän kurkussa, mutta ei ole semmoinen niin kuin oikein tulisen tulinen, mutta on semmoinen, että oikein huomaa, että nyt on poltettu. Joo. Tälle voisi antaa ainakin 3/5, 4, sanotaan nyt 4. Tolle chilille 4 ja safkalle molemmille 4/5. Ja odutta naamariin. Näin sunnuntain kunniaksi. Joo. Tällaista safkaa näin sunnuntaina näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.